Formalain on ollut 12 vuoden ajan Saksan apteekkien myydyin valmiste laihdutukseen. Sitä saa myös Suomen apteekeista ilman reseptiä ja tämän tuotteen teho perustuu laajaan tutkimusnäyttöön. Ja nyt mä kerron sulle, miten säkin voit sen avulla laihtua turvallisesti 50% nopeammin kuin ilman Formalainin käyttöä. Eli vähennä päivittäistä kalorinsaantia noin 10–20% ja tämä kannattaa nipistää erityisesti sokereista. Lisää viikoittaista liikuntaa noin 2–3 tuntia ja arkiliikunta on tässä ihan varsin riittävä. Ota 2 Formalain-tablettia päivän rasvaisimpien aterioiden yhteydessä, niin sen avulla vain 1/3 aterioiden rasvasta imeytyy. Formalainin avulla yksinkertaisesti vaan laihtuu nopeammin. Kannattaa kokeilla laihdutusprojektin tueksi.